Huoltoliiketuomiset Markus, terve. Meillä olisi tänään tarkoitus elvyttää tuommoinen 3 vuotta käsittelemättä ollut terassi, mikä on päässyt aika pahasti harmaantumaan. Ja koneena meillä olisi tämmöinen Tomcat Etke lattiahoitokone. Paino siinä on 65 kiloa ja teho on sen mukainen. Meillä on nyt alla 60 hiakkapaperi, millä me lähdetään ensin tätä pintaa rikkomaan ja vaihdetaan sitten vähän hienompaa paperi sen jälkeen. Lähdetään koittaa, miten kone toimii. Paperikin näyttää olla ihan kunnossa vielä, niin jatketaan hommia vaan. Homma jatkuu sillä ja sen jälkeen kun pinta on kerran hiottu 120 kanssa, niin voidaan laittaa öljypintaan ja homma on tehty. Tuotteahan voisit hankkia meiltä joko ostaa tai vuokrata vaikka viikonlopuksi niin Huoltoliiketuomiselta.